Tähtisen tie 54. Anteeksi, mikä? Tähtisen tie. Joo. 54. Onko tämä omakotitalo? On. Joo, mitä siellä nyt tapahtuu? Joku tuli ikkunasta sisään ja hakkaa puukolla mun viestä, niin mullakin on hakattu. Joku hakkaa puukolla? Kyllä. Kuka hakkaa puukolla? Heti. Kuka siellä hakkaa puukolla? Tunnatko sitä? Ei, se on pimeätä. Mä juoksin puhelimeen, kun pääsin. Mullakin tulee näköjään verta. Joo. Ei nopeasti. Joo, laitan apua. Onko teillä monta siellä? Meillä on myös 4 lasta täällä. 4 lasta? Kyllä. Jaha. Joo, otetaan hetki. Mä hetkeksi pois linjoita. Älä sulje puhelinta. Älä mene pois. En. Nopeasti. Kuulessa kun mieli huutaa. Lähtikö se mies jo? Onko joku tulossa jo? Tuuksä tänne puhelimeen? Anna katso tonne. Mä soitan poliisin sytytettiin, että... Joo, halo. Tää sinne on apu jo tulossa. Osaatko sä, onko siellä joku aikuinen paikalla nyt? Onko se tulossa joku? Joo, mä oon apu hälyttänyt. Mä voidaan nyt vähän kysellä lisätietoa. Mikä on tilanne? Apu on koko ajan tulossa. Mä en tiedä mikä tyyppi se on. Se hajotti meidän tuon. Se takaovi, sun mustat vaatteet. Joo, onks hän siellä paikalla vielä? Mä olen täällä, mä juosin äsken ulos, jos mä menen sinne, se lähtee juoksemaan mun perään. Se meni takaisin, se aikoo tappaa mun miehen, niin se oli äsken vielä hengissä. Joo, missä se sun mies nyt, millaisessa tilassa sun mies siellä nyt on? Makaan siellä lattialla ja huusi äsken, nyt hiljeni. Sun mies hiljeni vai? Halo? Älä itke Amanda, hei se... Joo, siinä on apu koko ajan nyt tulossa. Eli onko sun mies nyt ihan tiedottomana siellä makaa vai? Mä en tiedä, mä nyt keittiössä, mä en... Mä en katsomaan. Joo, mutta missä se tekijä nyt on? Missä se tekijä tällä hetkellä on? No todennäköisesti siellä ei lähtenyt ulos jo. Ja makuuhuoneessa lähti siis. Ulos jo vai? En tiedä, siellä hiljeni. Jaha. Amanda, oliko se vielä siellä? Se lähti jo vai? Joo, sano vähän tuntomerkkejä, mä voin sanoa poliisille. Mustat vaatteet ja mitä muuta? Mustat vaatteet, siinä joku... No tähintä 180 senttiä pitkä, vähän aika tukeva. Joo. Se on semmoset niin mustat vaatteet semmoset, ettei naama on kokonaan näkynyt, ihan vieraan näköinen mulle. Ihan vieras. Joo. Joo. Tuokaa nopeesti. Poliisi soittaa sulle, me voidaan lopettaa sitten. Onko tänne joku ambulanssi tulossa? On, ambulanssi on kanssa tulossa ja poliisi. Mutta me voidaan lopettaa, niin poliisi soittaa. Joo. Noni, tästä tavoittaa tästä sun numerosta, mistä soitat nyt. Joo. Noni, me voidaan lopettaa, poliisi selvä. Soittaa. Joo, hei. Hei.